Minun nimeni on Milja. Olen jo hyvin vanha ja asun yksin pienessä asunnossa. Mieheni kuoli monta vuotta sitten. Hänellä oli syöpä, lapseni asuvat kaukana. Siksi kotona on hyvin hiljaista. Tunnen itseni usein yksinäiseksi. Mutta tämä viikko on erilainen. Jotain erityistä tapahtuu. Mä sain postikortin. En ole saanut postia moneen vuoteen. Se oli kirje perheeltäni. Perheeni kutsui minut Mallorcalle. Edessä on suuri tapaaminen tyttärieni, poikani ja lastenlasteni kanssa. Mä sanoin kyllä, vaikka vähän pelkäsin. Ostin lentolipun ja pakkasin matkalaukkuni hitaasti. Tänään olen saapunut perille. Olen matkasta väsynyt, mutta sydämessäni olen onnellinen. Haluan vihdoin nähdä heidät taas. Ajattelen halauksia ja hymyjä. Mutta ensin minun täytyy mennä hotelliini. Kävelen ulos ja etsin kuljetusta. Ilma on lämmin, mutta tunnen oloni hieman epävarmaksi. Pieni shuttlebussi pysähtyy eteeni. Avaan oven ja sanon hiljaa. Hei. Kuljettaja vilkaisee nopeasti, mutta ei sano mitään. Se tuntuu heti oudolta. Sanon hotellini nimen. Hän käynnistää moottorin, mutta ei hymyile eikä puhu. Bussissa on hiljaista, raskas hiljaisuus. Ajattelen, ehkä hän on vain väsynyt. Ehkä hänellä on ollut pitkä päivä. Kysyn varovasti. Onko tänään paljon liikennettä? Hän sanoo vain, ei, yksi sana. Lyhyt ja kylmä. Ei hymyä. Hiljennyn, mutta päässäni on monia ajatuksia. Kuka on tämä mies? Miksi hän näyttää niin tyhjältä? Sitten hän laittaa radion päälle. Hidas, surullinen laulu soi. Hetken, se täyttää koko tilan. Mutta hän sammuttaa sen pian. Liian pian. Tuntuu kuin laulu satuttaisi häntä. Tunnen, että jokin hänessä on pielessä. En sano mitään, mutta sydämeni raskautuu. Muutaman minuutin kuluttua hän kysyy, oletko yksin täällä? Hänen äänensä on hiljainen. Sanon, en, perheeni on täällä. Näemme myöhemmin. Hän vaikenee hetken ja sanoo sitten, perhe ei ole aina helppo. Hänen äänensä kuulostaa väsyneeltä ja syvältä. Tällä hetkellä mä tunnen jotain. Tämä matka ei ole vain ajo hotellille. Tämä matka on toisenlainen. Jotain alkaa, mitä emme kumpikaan odota. Taas tulee hiljaista. Katson ikkunasta, mutta ajatukseni ovat kaukana. Ajattelen perhettäni ja tunnen, että tänään jokin muuttuu. Mietin illallista. Näen perheeni silmieni edessä. Ajattelen halauksia ja lämpimiä ääniä. Hetken tunnen iloa. Sitten kuljettaja puhuu yllättäen. Hänen äänensä on hiljainen, mutta selkeä. Hän sanoo, teillä on onnea. Käännän päätäni vähän ja kysyn, miksi? Hän katsoo tielle ja sanoo, perheenne haluaa nähdä teidät. En sano mitään. Tunnen jotain hänen sanoissaan ja odotan. Sitten hän jatkaa, hitaasti, raskaasti. Hän sanoo, vaimoni ja minä riitelemme usein. Emme melkein enää puhu. Emme enää naura. Tuntuu kuin eläisimme kahdessa eri maailmassa. Hengitän hiljaa ja sanon, kuulostaa todella vaikealta. Hän nyökkää kevyesti ja sanoo, niin, se on vaikeaa. Nukun sohvalla. Ja poikani puhuu tuskin enää minulle. Hän sanoo, etten koskaan kuuntele. Ehkä hän on oikeassa. Katson häntä ja huomaan, että sydämeni rauhoittuu. Sillä hetkellä ymmärrän jotakin. Tämä mies ei ole kylmä. Hän ei ole epäystävällinen. Hän on vain väsynyt ja loukkaantunut. Kuuntelen häntä edelleen, hän sanoo, teen töitä joka päivä. Ajan tätä bussia ympäri kaupunkia. Vien ihmiset kauniisiin paikkoihin. Hymyilen vieraille ihmisille. Mutta kun palaan kotiin, tunnen olevani varjo. Tämä sana jää päähäni. Varjo. Se tuntuu surulliselta. Sitten hän sanoo hiljempaa. Eilen halusin vain lähteä. Pakkasin laukun. Hänen kätensä puristavat rattia tiukemmin. Hänen äänensä hiljenee kuin hän pelkäisi omia sanojaan. Hän sanoo hiljaa. Halusin vain jättää kaiken taakseni. Hänen äänensä on raskas.
Tunnen, kuinka vakava hetki tämä on. Kysyn varovasti, miksi ette tehneet niin. Hän hengittää syvään ja sanoo, koska poikani itki. Kuulin hänet huoneessaan. Hän ei sanonut mitään, mutta mä kuulin hänet. Hänen äänensä käy vielä hiljemmäksi. Se melkein murtuu. Hän sanoo, en tiedä mitä tehdä. En tiedä miten olla hyvä isä. Halusin sanoa jotain rehellistä ja vahvaa, mutta pysyn vaiti. Kuuntelen häntä ja tunnen, miten sydämeni kiristyy. Joskus hiljaisuus sanoo enemmän kuin sanat. Tässä hiljaisessa hetkessä ymmärrän jotakin. Tämä mies ei vain kuljeta minua kaupungin halki. Hän kulkee oman kipunsa läpi. Katson häntä, mutta en kysy uusia kysymyksiä. En yritä ratkaista kaikkea. Kuuntelen vain. Hän jatkaa puhumista. Hän sanoo, vaimoni väittää, että ajattelen vain rahaa. Hän sanoo, etten enää puhu hänelle. Kysyn rauhallisesti, onko hän oikeassa? Hän vilkaisee alas ja sanoo, ehkä. Teen paljon töitä, maksan kaiken, mutta en puhu. En kysy, mitä hänelle kuuluu, en myöskään kerro, mitä minulle kuuluu. Hänen kätensä tärisevät hieman ratissa. Sitten hän pysähtyy ja sanoo, joskus unohdan, että hän on ihminen. Ei vain joku, joka on kotona. Hänkin on väsynyt. Mutta minä en nähnyt sitä. Nyökkään hitaasti ja sanon, joskus näemme asiat vasta melkein liian myöhään. Hän nyökkää ja katsoo taas tielle. Sitten hän sanoo, poikani oli ennen toisenlainen. Hän kertoi minulle kaiken. Nyt hän pysyy huoneessaan. Ovi on aina kiinni. Hän sanoo, etten koskaan kuuntele. Ja hän on oikeassa. En ole kuunnellut. Hän sanoo, että mä olin aina puhelimella, aina töissä, aina väsynyt. Sitten tulee hiljaista. Raskas, rauhallinen hiljaisuus. Tunnen sen koko kehossani. Hengitän syvään ja kerään rohkeutta. Sitten puhun hitaasti. Sanon, minäkin tein virheitä. Olin naimisissa monta vuotta. Ajattelin aina, että minulla on vielä aikaa. Mutta sitten mieheni sairastui ja oli yhtäkkiä poissa. Näen vieläkin hänen kasvonsa edessäni. Halusin sanoa hänelle niin paljon. Niin monta asiaa jäi sydämeeni. Mutta oli jo liian myöhäistä. Mä olin aina kiireinen. Odotin aina oikeaa hetkeä. Mutta se hetki ei tullut koskaan. Ääneni hiljenee. Kuljettaja katsoo peilistä minua. Hänen silmänsä näyttävät nyt erilaisilta. Hän sanoo, juuri siltä minäkin tunnen, kuin olisi ehkä jo liian myöhäistä. Pudistan hitaasti päätäni ja sanon rauhallisesti, ei. Jos poikasi itki, kun halusit lähteä, ei ole liian myöhäistä. Jos vaimosi vielä riitelee kanssasi, hän tuntee vielä jotain. Kun ihmiset vaikenevat kokonaan, silloin pitää huolestua. Hän katsoo eteenpäin ja sanoo hiljaa. Luulin, ettei hän rakasta minua enää. Sanon rauhallisesti, ehkä hän ajattelee samaa. Ehkä hän luulee, ettet sinä enää rakasta häntä. Hän hiljenee täysin. Näen, että hän miettii. Sitten hän sanoo jotain, mitä en odota. Hän sanoo, poikani lähetti minulle ääniviestin kuukausia sitten. En ole kuunnellut sitä koskaan. Tunnen, miten sydämeni lyö vähän nopeammin. Kysyn hiljaa. Miksi et? Hän sanoo, pelkäsin. En halunnut kuulla, mitä hän oikeasti tuntee. Ajattelin, että se on vain vihaa. Sanon rauhallisesti, ehkä se ei ole vihaa, ehkä se on rakkautta. Ehkä hän kirjoitti, koska olet hänelle tärkeä. Hän tuijottaa tietä ja kysyy hiljaa. Uskotteko siihen oikeasti? Sanon, saat tietää vain, jos kuuntelet viestin. Taas tulee hiljaista. Näen, miten hän ajattelee. Hänen kätensä puristavat rattia tiukemmin. Sitten hän kysyy, entä jos on jo liian myöhäistä? Katson häntä rauhallisesti ja sanon, entä jos ei ole? Tällä hetkellä tunnen sen selvästi. Jokin muuttuu hänessä. Se on pieni, mutta se on totta.
En suunnitellut tätä kaikkea. En tullut Mallorcalle auttaakseni vierasta ihmistä. Mutta ehkä juuri se on syy. Ehkä minun piti olla juuri täällä. Ehkä tämä kyyti ei ole sattumaa. Bussi jatkaa matkaa, mutta hiljaisuus tuntuu nyt erilaiselta. Ei enää kylmältä, vaan syvältä. Sitten hän sanoo hiljaa. Ajattelen joka päivä lähtemistä. Unelmoin uudesta elämästä ilman ongelmia, ilman perhettä. Katson häntä ja kysyn rauhallisesti, mitä tunnet noissa unelmissa? Hän sanoo tauon jälkeen, rauhaa, mutta myös surua. Hänen äänensä on hiljainen, tunnen kivun siinä. Sanon hitaasti, se ei ole oikea unelma. Todellinen unelma antaa toivoa, ei kipua. Hän hiljenee ja katsoo vain tietä. Sitten tapahtuu jotain odottamatonta. Hän ajaa hitaasti sivuun ja pysähtyy. Moottori käy yhä, mutta emme liiku enää. Hän ei sano hetkeen mitään. Sitten hän kysyy hiljaa, saanko sanoa jotain? Jotain, mitä en ole kertonut kenellekään. Nyökkään ja sanon kyllä. Hän hengittää syvään. Hänen kätensä vapisevat hieman. Sitten hän sanoo, viime vuonna tein ison virheen. Tapasin toisen naisen. En rakastanut häntä. Halusin vain olla vapaa. Vaimoni ei tiedä sitä, mutta luulen, että hän aavistaa. Ehkä siksi kaikki on rikki. Sydämeni käy raskaaksi. Tunnen hänen kipunsa, mä kysyn hiljaa. Onko teillä vielä yhteyttä häneen? Hän sanoo heti, ei, se oli vain hetki. Mutta tuo hetki muutti kaiken. Nyökkään hitaasti ja sanon, kyllä, yksi hetki voi rikkoa paljon, mutta yksi hetki voi myös parantaa jotakin. Hän katsoo alas ja sanoo hiljaa, en ansaitse toista mahdollisuutta. Katson häntä rauhallisesti ja kysyn, miksi puhutte sitten minulle? Miksi pysähdyitte? Miksi kerrotte minulle tämän kaiken? Hän vaikenee hetkeksi. Sitten hän sanoo hiljaa, teidän sananne muistuttavat minua äidistäni. Hän kuoli 3 vuotta sitten. Ennen kuolemaansa hän sanoi, älä anna ylpeyden tuhota perhettäsi. En kuunnellut häntä. Hänen äänensä särkyy hieman. Sanon rauhallisesti, kuunnelkaa nyt. Hän katsoo minua ja kysyy, uskotteko, että minunlaiseni voi muuttua? Sanon selvästi, kyllä, mutta ei huomenna. Ei joskus myöhemmin. Muutos alkaa tänään. Nyt. Hän katsoo pitkään alas. Sitten hän sanoo hiljaa. Ehkä Jumala lähetti teidät luokseni. En sano mitään, mutta tunnen, että tämä hetki on tärkeä. Erittäin tärkeä. Sitten hän ottaa hitaasti puhelimensa. Hänen kätensä vapisee hieman. Hän näyttää minulle vanhan ääniviestin. Hän sanoo, poikani lähetti tämä minulle kuukausia sitten. En ole koskaan kuunnellut sitä. Katson puhelinta. Hän kysyy hiljaa. Kuuntelisinko sen nyt? En vastaa heti. Katson häntä ja kysyn rauhallisesti. Haluatteko pysyä tällaisena vai olla se isä, jota poikanne tarvitsee? Hän tuijottaa pitkään puhelinta ja sitten hän sanoo, minua pelottaa. Me nyökkään kevyesti ja sanon pelätkää, mutta kuunnelkaa silti. Hän pitelee puhelinta tiukasti. Sitten hän painaa hitaasti playtä. Hän ei sano enää mitään. Hän vain kuuntelee. Minuutti kuluu. Sitten toinenkin. Aika tuntuu hitaalta. Istun hiljaa ja odotan. En halua häiritä häntä, mutta päässäni pyörii monia ajatuksia. Mitä hänen poikansa sanoo? Onko se vihaa vai rakkautta? Pidätän hengitystäni ja odotan. Istun hiljaa ja mietin, mitä hänen poikansa sanoi. Onko se vihaa, kipua vai ehkä toivoa? Sydämeni lyö hitaasti, mutta voimakkaasti. Sitten hän puhuu viimein. Hänen äänensä on hiljainen ja toisenlainen kuin ennen. Hän sanoo, se ei ole sitä, mitä mä luulin. Katson häntä ja kysyn rauhallisesti, mikä se on? Hän sanoo, se on rakkautta.
En ensin ymmärrä täysin ja kysyn, mitä tarkoitatte? Hän katsoo puhelintaan, hänen kätensä vapisevat hieman. Sitten hän sanoo, poikani lähetti tämän minulle kauan sitten. Hänen äänensä pehmenee. Hän lukee, isä, tiedän, ettet ole täydellinen, mutta rakastan sinua. Kaipaan sinua. Haluan isäni takaisin. Tunnen, kuinka sydämeni puristuu. Pysyn hiljaa ja kuuntelen. Hän lukee eteenpäin ja sanoo, tiedän, että olet väsynyt ja eksyksissä, mutta älä luovuta. Olen yhä täällä. Tarvitsen sinua. Hänen äänensä hidastuu. Hän katsoo taas puhelinta ja sanoo, hän kirjoitti myös, älä lähde pois luotamme. Tule takaisin luoksemme. Sitten bussissa tulee aivan hiljaista. Hänen äänensä käy vielä hiljemmäksi. Hän sanoo, lopussa hän kirjoitti, toivon, että joku auttaa sinua olemaan taas oma itsesi ja löytämään tien kotiin. Saan kylmiä väreitä. Tunnen, että tämä hetki muuttaa jotakin. Hän katsoo minua peilin kautta ja sanoo, tuo henkilö, se olette te. En voi sanoa mitään. Rintani tuntuu raskaalta, mutta myös kevyeltä. 2 tunnetta yhtä aikaa. Sitten sanon rauhallisesti, joskus elämä tuo meille ihmisiä vain lyhyeksi hetkeksi, mutta tuo hetki voi muuttaa kaiken. Hän hymyilee hieman, aito, pieni hymy. Sitten hän vakavoituu taas. Hän sanoo, on vielä yksi ongelma. Vaimoni ei tiedä tästä mitään. Hän ei tiedä, mitä mä tunnen nyt. Katon häntä ja kysyn rauhallisesti, mitä aiotte nyt tehdä? Hän sanoo, en tiedä. Näen, kuinka hän kamppailee. Sitten kysyn, jos tämä olisi viimeinen mahdollisuutenne tänään, mitä tekisitte? Hän miettii pitkään. Sen näkee hänen kasvoistaan. Sitten hän sanoo hiljaa. Ajan kotiin. Hän sanoo hiljaa, ajaisin kotiin. Hän sanoo, halaisin heitä ja kertoisin totuuden. Hänen äänensä on rauhallinen, mutta tunnen, kuinka paljon rohkeutta se vaatii. Nyökkään hitaasti ja sanon, ehkä juuri tänään on se päivä. Hän katsoo eteenpäin. Hän ei sano enää mitään. Moottori käy, mutta sentämmin taustaa bussi seisoo paikallaan. Aika tuntuu hitaalta ja odotan rauhassa ja sitten hän sanoo, halusin tänään olla puhumatta kenenkään kanssa ja halusin vaan työskennellä ja mennä sitten kotiin. Mutta nyt kaikki on toisin. Tunnen hänen epävarmuutensa. Sanon hiljaa, koska jotain aitoa tapahtui. Hän vilkaisee minua ja kysyy, mitä teen nyt? Katson häntä ja sanon rauhallisesti, tiedätte vastauksen jo. Hän katsoo taas tielle ja sanoo, en halua enää ajaa hotellille. Haluan kotiin. Hänen äänensä on nyt selkeämpi. Kysyn, miksi ette tee niin? Hän hengittää syvään ja sanoo, pelkään. Entä jos he eivät enää halua minua? Tunnen hänen pelkonsa. Se on todellinen. Sanon rauhallisesti. Tiedätte sen vasta kun yritätte. Jos odotatte liian kauan, voi olla oikeasti myöhäistä. Hän nyökkää hitaasti. Sitten hän käynnistää bussin uudestaan. Mutta nyt hän ajaa toisin. Hitaammin. Rauhallisemmin. Kuin hän miettisi kaikkea. Kuin hän valitsisi jotain uutta. Muutaman minuutin kuluttua hän sanoo. Veisin teidät ensin hotellille. Pudistan kevyesti päätäni ja sanon. Ei, viekää minut seuraavalle bussipysäkille. Perheeni voi hakea minut. Teidän täytyy mennä kotiin. Hän katsoo minua yllättyneenä ja sanoo, mutta olette maksanut. Hymyilen hieman ja sanon, matka on ohi. Nyt alkaa teidän retkenne. Hän hiljenee. Sitten hän pysähtyy pienelle pysäkille. Nousen hitaasti ulos ja sanon, tämä on hyvä näin. Hän katsoo minua. Hänen silmänsä ovat nyt erilaiset, lämpimämmät. Hän sanoo, en tiedä miten kiitän. Sanon rauhallisesti, älkää sanoko mitään. Näyttäkää se elämällänne. Hän hymyilee. Todellinen, rauhallinen hymy. Sitten hän sanoo, ajan tänään kotiin. Yritän parhaani.
Nyökään ja sanon, te pystytte siihen. Hän katsoo minua vielä kerran, kuin haluaisi muistaa hetken. Sitten hän kääntää pussin ja lähtee. Jään seisomaan ja katson hänen peräänsä. Sydämeni on rauhallinen, mutta myös täysi. Ajattelen, mitä juuri tapahtui. Tulin Mallorcalle nähdäkseni perheeni. Luulin, että kyse on vain ruuasta, naurusta ja halauksista. Mutta ehkä se oli myös tätä hetkeä varten, tätä matkaa varten, tätä miestä varten, näitä sanoja varten. Ehkä emme valitse hetkeä, ehkä hetki valitsee meidät. Kävelen hitaasti eteenpäin. Tuuli on kevyt ja hengitän syvään. Joskus yksi keskustelu riittää. Joskus yksi yksinkertainen kysymys riittää. Ja joskus pieni hetki voi muuttaa koko elämän.